aamua. Me ollaan Lakin kanssa just aamulenkillä. Ihan crazy, miten nopeasti kaikki lumet jotenkin suli. Ja mä en siis vaan malta odottaa, että täällä on kuivaa ja puissa lehdet ja kohtaas vihreätä. Voin kertoa, että koira on tällä hetkellä jokaisen lenkin jälkeen niin kuranen. Se, mikä oli... älä Laki, ota sitä. Se, mikä oli talvessa ihanaa, oli kun koira pysyi niin puhtaana, kun oli vaan lunta ja jäätä. Mutta joo, täällä on mun mielestä ihan jo semmonen kevään tuoksu ja mä vaan toivon, että ei tuu mikään takatalvi ja pääsis nauttii kohta kuivasta nurmikosta. Tuolla oli maailman kaunein auringonnousu, mutta eihän se näyttänyt millään kamerassa. Tää on mun mielestä edelleen ihan paras jogurtti. Tästä mun aamiaisesta voi ehkä päätellä, että meidän jääkaappi on tällä hetkellä erittäin tyhjä. Joten mulla on vaan jogurttia ja hunajaa ja sit kahvi. Hyvää huomenta ja tervetuloa uudelle vlogille. Mä yritän just syödä tässä mun aamupalaa. Tää ei jotenkaan maistu mulle, mutta mä yritän välttää juomasta kahvia tyhjään mahaan, niin mä nyt sitten syön tän, että mä voin juoda mun cappuccinon. Tää on siis tosi hyvää mun mielestä hunaja ja jogurtti sopii hyvin yhteen, mutta mä en tiedä, mulla ei vaan maistu aamiainen tänä aamuna. Kun mä heräsin ja mä olin tuolla kävelyllä, niin mulla oli ihan kauhean nälkä, mutta se meni jotenkin ohi. Mä aloin tässä just laittautua päivää varten. Mä laitoin tätä mun Victoria Beckhamin skin tinttiä, tai mikä häntä on, foundation drops, joo, sitä tää olikin. Ja mä testasin ekaa kertaa levittää sitä tämmöisellä isolla lättäsudilla. Yleensä mä oon laittanut sitä täällä pienellä. Ja siis tää oli niin hyvä. Mä en tajua, miksi mä en ole aiemmin käyttänyt tätä. Sitä meni ihan silleen sekunnissa, kun tälleen vaan pyyhki. Nyt mä laitan concealeria. Mä oon siis kohta lähdössä mun ystävän Liisan kanssa kävelylle. Ja mä en nyt ehkä kävelylle muuten meikkais, mutta sitten kun mä tuun kävelyltä, mä tuun käymään kotona, vaihan vaatteet. Mä käyn Sallankaan ihan pikaisesti kahvilla, kun se sattuu olemaan kampaajalta tässä meidän vieressä. Ja sit sen jälkeen me ollaan menossa Heurekaan. Mähän kerroin, että mä ostin meille joululahjaksi ne museokortit ja mä ehdotin, että pitäisikö meillä vaikka Ateneumiin tai Kiasmaan, mutta me ollaan niin menossa Heurekaan. Mun täytyy sanoa, että aika hauskaa. Mä en oo käynyt siellä siis lapsuuden jälkeen, kun joskus koulun kanssa, niin ihan kiva nähdä, että millainen se on tälleen aikuisena. Mä en jotenkin yhtään muista, että minkä kokoinen se on tai mitä siellä on tai mitään, niin joo, ihan kivaa. Nyt mä laitan vähän tätä mun Charlotte Tilbury puuteria, koska en tiedä, mulla on ollut jotain pikku näppylöitä, niin tää auttaa mun peitevoidetta pysyä paremmin paikallaan. Mitäs mä olin sanomassa? Toivottavasti teille kuului hyvää, toivottavasti teillä on ollut ihana maaliskuun alku. Musta tuntuu, että viimein elämä alkaa helpottaa. On ihanaa, että aamulenkeillä alkaa olla valosaa, iltalenkillä on valosaa. Tosin se tarkoittaa sitä, että iltalenkillä kun on paljon ihmisiä ja mä oon ennen sit oikeesti kulkenut tuolla ihan tyyli minkä näköiseen pyjamassa ja muussa, niin nyt mä en enää kehtaa, kun on valosaa ihmiset oikeesti näkee, mitä mulla on päällä. Mutta jotenkin musta tuntuu, että elämä alkaa pikkuhiljaa helpottaa ja on vähän enemmän energiaa. Vaikka mä oon nyt viimeiset yöt nukkunutkin huonosti. Mut mun on pakko sanoa, että mulle toi talvi oli jotenkin tosi hankala. Mä huomaan, että mä en ole hirveästi jaksanut nähdä mitään mun ystäviäkään, koska tuolla on vaan pimeätä. Että just jos mä oon jotain nähnyt, niin korkeintaan viikonloppuisin, jos on ollut joku synttärit tai jotain muuta. Tai sit just treenaamassa tai kävelyllä, mikä on ollut kiva, mutta sekin on ollut silleen, että esim. Mun ystävien on ollut aina pitänyt ehdottaa niitä kävelyitä, koska mä en ole itse jaksanut. Niin joo, nyt musta tuntuu ehkä, että tulee jotenkin silleen sosiaalisempi olo, kun päivät pitenee. Ja mulla on vähän huono omatunto. Mä en ole ollut niin hyvä ystävä, mä en ole hirveästi pitänyt yhteyttä, vaan mun kavereiden on just pitänyt ottaa muun yhteyttä. Mutta kun mä oon ollut jotenkin niin väsynyt, niin poikki, mä en tiedä minkä takia ihan perusarki on tuntunut jotenkin todella raskaalta mulle. Et mä en vaan ihan oikeasti jaksa tehdä mitään sen jälkeen, kun mä oon käynyt töissä. Ja ulkoiluttanut koiran, ehkä käynyt jossain Megaformerissa, niin mä en vaan tiedä, miten muilla ihmisillä on energiaa. Mulla ei ole vaan ollut yhtään. Niin en mä tiedä, ehkä nyt pikkuhiljaa tuntuu siltä, että alkaa palaamaan niin kun elämä normaaliksi, on energiaa, jaksaa nähdäkin ystäviä, tehdä jotain asioita.
Niin joo, mä oon todella innoissani nyt tästä keväästä ja tulevasta kesästä. Mitähän poskipunaa mä laittaisin? Ehkä mä laitan tätä mun roadia. Mä en tiedä, mä käytän aina tota. Ei pitäisikö meidän laittaa jotain tämmöstä? Mä laitan tätä. Tää on Westman Atelierin sävy Doodoo. Tää on Baby Cheeks blush. Se on niinku tän värinen. Näyttää tässä aika hurjalta, ei näytä täältä kasvoilla. Tosiaan, me ollaan menossa sinne Heurekaan ja sit illalla me ollaan menossa elokuviin. Mä en muista milloin viimeksi mulla olisi ollut näin paljon mitä tuossa tapahtuu? Ohjelmaa yhdelle päivälle. Mun poskipuna meni jotenkin aivan väärään kohtaan. No, ei se mitään. Mä en muista milloin viimeksi mulla olisi ollut näin paljon ohjelmaa yhdelle päivälle. Elokuva vasta 8:30, mikä jännittää mua, koska mä oon yleensä siihen aikaan sängyssä. Me mennään kattoo. Mä en muista mikä se leffa nimi on, mutta se on joku uusi. Se tuli yli eilen leffoihin. Siinä on se mies, joka oli siinä Sydney Sweeneyn kanssa siinä yhdessä elokuvassa. Siis niin hyvä tää selitys, mä kerron teille myöhemmin. Joo, me mennään leffaan tänään vielä. Ja nyt tuli todella aggressiivinen poskipuna. Pieni hetki, mä korjaan tämän katastrofin ja palaan sit. Niin, mihin me jäätiinkään? Mä olin sanomassa, että me mennään nyt illalla elokuviin. Sitten huomenna mä teen ylitöitä taas vaihteeksi. Pakko sanoa, että on ollut aika raskasta, kun mä oon tehnyt nyt joka viikko 6 päivää töitä. Mutta kyllä se tästä. Kohta on loma. Ihanaa. Huomenna mä teen ylitöitä, mutta sitten töiden välissä mä oon menossa mun ystävän luokse brunssille. Mä oon tosiaan mun ystävälle Kaaso. Niin minä ja 2 muuta Kaasoa, eli Salla ja sitten yksi meidän ystävän toinen kaveri. Niin me ollaan menossa brunssille, vähän suunnittelee hääjuttuja, tosi hauskaa. Tai no, mun ystävä on kyllä suunnitellut ne häät, mutta lähinnä käydään läpi, että meidän pitäisi suunnitella puheen ja muutenkin meidän pitäisi tilata mekot ja kaikki, niin semmoista luvassa. Tosi hauskaa päästä fiilistelemään vähän hääjuttuja. Ja mitäs muuta? Eikä muuta, siinähän sitten tää viikonloppu onkin. Mä nopean tässä meikkaan loppuun, mä laitan huulterajauskynää. Tää on, mikä tää on? Charlotte Tilbury. Siis tää on kulunut kaikki tekstit, mä en tiedä. Tää on joko tää on itse asiassa Iconic Nude, mä luulen, tai Pillow Talk, mä en muista. Ne on ainoat 2 huulterajauskynää, mitä mä oon ikinä omistanut Charlotte Tilburylta, niin jompikumpi niistä, mutta mä en valitettavasti tiedä kumpi. Mun huulikilto onkin tuolla eteisessä, niin mä otan sen. Mut joo, muuten mä luulen, että tää on se. Mä en jaksa mitään ripsaria laittaa, koska mä en jaksa pestä sitä. Mä vähän taivutan mun ripsiä, niin siinä mä näyttää aukinaisemmilta. Jos joku muuten tietää hyvän lash lift paikan Helsingissä, niin saa suositella. Joka kerta kun mä oon lash liftissä, niin mun ripsistä tulee jotenkin liian kikkarat, että ne taipuu silleen taaksepäin. Ja mä en halua sitä, mä haluaisin vaan, että ne olisi silleen vähän kaarevat ja tummat, koska mä en tykkää käyttää ripsaria, niin paitsi silleen iltatilanteissa juhlissa, niin musta olisi kiva kuitenkin, että arkisinkin olisi vähän silleen näkyvämmät ripsat, koska mun ripsat on niin vaaleat, että eihän niitä näy ollenkaan, ne vaan loistaa valkoisena aurinkovalossa. Niin jos on suositella hyvää tekijää, niin kertokaa mulle, koska mä en tiedä. Mä oon nyt 2 kertaa kokeillut, siis niin 5 vuoden aikana, et en todellakaan aikoihin. Ja kummallakin kerralla niistä on tullut tosi kiharat ja mä haluaisin vaan semmosen niin kauniin kaaren, tiettäkö. Mut joo, mä vähän nopea vaatteet, niin lähdetään. No niin, minä lähdin. Siis tämmönen nuttura, minkä mä laitan löysälle klipsillä, on ainoa tapa, miten mä oon saanut mun kiharat pysyy. Tiedättekö tälleen, vaikka jos vedit ulos, siellä on kosteita, niin ne suoristuis. Niin se näyttää vähän hassulta, mutta näin ne pysyy. Jotkut on sanonut, että ne pysyy myös yön yli. Tälleen. Mä en ole vielä testannut, mulla oli siis semmoset yön yli kiharat, niin mä laitoin nyt näin. Mä laitoin vielä korvaläpät. Mä julmisin lähteä paljaan nilkoilla, kun mä en laitanut yhtiikään pitkävartisia sukkia. Kattokaa miten kaunis sää. Mut joo, jatka vaan. Ja sit se pyytää silleen, että jos se jättää sisälle, niin se... Mä oon takaisin kotona. Mä hain siis meille valmis pastaa lounaksi, koska mulla on voltattu tällä viikolla 4 kertaa. Heti mä huomaan, kun mä en tehnyt viikonloppuun isoja ruokaosoksia, niin me ollaan voltattu. Ja mä sanoin, että me ei oikeesti enää voltata lounasta. Siihen menee taas sikana rahaa, niin mä hain meille valmis pastat ennen kuin me lähdetään tuonne Heurekaan. Hiivahtikoira! Tässä on meidän päivän lounas. Mä en ole siis ikinä maistanut tätä pastaa, enkä tätä, mutta mä otin nää. Ja sit mulla oli pakko ottaa näitä banaanirahkalettuja. Mä ostin näitä testiin ekaa kertaa joskus pari viikkoa sitten. Nämä oli niin hyviä, niin mä otin kanssa näitä.
Kattokaa lakia, miten söpö. Mä puin just, tai vaihoin just vaatteet, mä löytän teille mun koko asun. Sallan pitäisi olla ihan just valmis sen kampaajalta, eihän se ole vielä laittanut viestiä, ei. Mutta mä ajattelin, että voisin antaa teille tässä välissä pienen kirja-updatein. Mä nimittäin hain mun uuden tilauksen äsken suomalaiselta. Tosiaan mä sain luettua Empire of Stormsin ja Tower of Dawnin ja ne oli niin hyviä, varsinkin Empire of Storms, vaikka mä lopulta tykkäsin myös Tower of Dawnista. Mutta siis se Empire of Stormsin loppu oli, mä siis yllätyin niin paljon, mä en osannut yhtään odottaa, että se oli mun mielestä todella raaka. Mä oikeesti vaan itkin, kun mä luin sen. Mä olin ihan järkyttynyt. Ja joo, mä en siis yhtään osannut odottaa sitä loppua. Mutta joo, mä sain ne viimein luettua. Mä oon nyt Kingdom of Ashissa, mutta mä aloitin siis sen lukemisen ehkä viime viikonloppuna. Ja nyt mä oon jossain sivulla 560 ja mua ahdistaa, koska sitä on niin vähän enää jäljellä, joku 400 sivua ja mä en vaan haluaisin, että se loppuu ja mä tiedän, että se loppuu ihan just, joten joo. Onneksi me saatiin ACOTAR 6 ja 7 ilmoitus, tai mikä tää on niinku tieto. Mä katoin heti siinä aamuna, kun se oli tullut se Call Her Daddy-jakso, niin sen ennen töitä. Ja en mä tiedä, siis mun mielestä Sarah J. Maas oli vaan siinä niin hauska. Ja joo, mun piti jättää johonkin kohtaan tai joitain kohtia kuuntelematta, mitä mä olin kattonut etukäteen. Että mä en vaan spoilaannut, koska mä en oo tosiaan lukenut vielä Throne of Glassia loppuun asti, enkä myöskään Crescent Cityä, niin joo, mä en ihan kaikkea voinut kuunnella, mutta muuten suurimman osan mä kuuntelin ja mä olin vaan ihan, että mitä me saadaan ACOTAR 6 marraskuussa ja sitten siellä tammikuussa ACOTAR 7 ja mä en jotenkaan osannut yhtään odottaa ja mä oon oikeesti niin innoissani, vaikka nyt kun mä oon lukenut Throne of Glassia, mun pitää sanoa, että mä tykkään ehkä. Mä en osaa sanoa. ACOTAR oli se kirjasarja, mikä sai mulle uudelleen tämän lukemisen innon. Mä en ollut lukenut vuosiin tällä tavalla, mitä mä nyt. Et mä luin just jossain ulkomaanmatkalla aurinkotuolissa, kun mä en ollut oikeasti lukenut vuosiin. Niin ACOTAR oli se kirjasarja, mikä sytytti mulle uudestaan tämän lukuinnon. Ja sai mut rakastua varsinkin romantasiaan, mitä mä en ollut ikinä aikaisemmin lukenut. Ja mitä mä oikeastaan luen nyt ainoastaan. Niin ACOTARilla on semmonen spesiaalipaikka ja ehkä musta tuntuu, että mä oon nyt vähän unohtanut sen, mitä niistä kirjoista tapahtuu ja sen fiiliksen, mitä mulla oli niitä lukiessa. Niin jotenkin ehkä tällä hetkellä, kun mä oon lukenut tuota Throne of Glassia, niin musta tuntuu, että mä tykkään siitä enemmän. Ja nehän on tosi erilaisia. Throne of Glassissa se on niinku semmoinen epic fantasy, se on oikeasti, siinä on se tarina tärkeämpi, että siinä ei ole niinkään romantiikkaa, vaikka totta kai sitäkin on, mutta se ei ole se pääasia, vaan tää juoni on se pääasia, kun taas ACOTAR on mun mielestä aika silleen romance heavy. Niin, mä en tiedä. Tällä hetkellä mä tykkään jotenkin Throne of Glassia tosi paljon, ja se on mennyt mulle ehkä ykkösijalle, mutta katsotaan sitten, kun toi ACOTAR 6 ja 7 tulee. Mä oon niin innoissani. Mä en yhtään tiedä, kenen kirjat ne vois olla, mitä niistä tapahtuu, ja mä oon niin innoissani, mua jännittää. Mutta nyt kun mä saan mun Throne of Glassin luettua, niin mun on pakko lukea Crescent City, koska mitä mä oon ymmärtänyt, niin ne tarinat kietoutuu tosi paljon yhteen. Niin joo, seuraavana mulla on sit luvassa Crescent City kirjat. Ja mä en tiedä, osa on ollut sitä mieltä, että ne on niinku superhyviä, osa ei taas tykkää niistä. Niin joo, jännä nähdä, mutta ne on mulla seuraavaksi ostoslistalla. Mutta mä kävin tosiaan hakemassa mun uuden kirjatilauksen. Se näyttää tältä. Mä tiedän, että jotkut varmaan miettii, että on outoa, että miksi mä ostan kirjat, kun mä luen Kindleltä. Mutta mun mielestä niin kun, esimerkiksi mullahan on koko Throne of Glass tuolla mun ikkunalaudalla fyysinä kopioina. Mä en ole avannut niistä yhtäkään kertaakaan. Mä tiedän, että se kuulostaa aika hullulta. Varsinkin kun mä luen aina jossain niin sängys iltaisin, niin tää Kindle on vaan niin hyvä. Tää on niin mukava lukea. Normaali kirjan lukeminen on oikeesti ihan todella paljon epämukavampaa kuin tää Kindle. Mä rakastan tätä. Mut sit samaan aikaan mulle kirjat on kuitenkin semmosia keräilyjuttuja, niin ja en mä tiedä, mä jotenkin haluan, että mulla on myös se fyysinen kopio kirjasta. Mä tiedän, että tää on ehkä vähän tyhmää silleen rahan tuhlausta, että sulla on fyysinen sekä e-kirja, mutta en mä tiedä, mä vaan jotenkin haluan, että mulla on myös se fyysinen kappale, eikä vaan tätä e-kirjaa. Mä myös kyllä luen fyysiä. Esimerkiksi ton Direboundin mähän luin pelkästään fyysinä, että mulla ei edes oo sitä Kindlellä. Että se vähän vaihtelee, mutta suurimman osan ajasta mä
tykkään lukea tällä, mutta sitten aina välillä mulla tulee fiilis, että mä haluan lukea fyysisen kirjan. Mutta jotenkin esimerkiksi noi Throne of Glass-kirjat, niin mä en halunnut edes koskea niihin, koska en tiedä, ne on tolleen täydellisen koskemattomia, kaikki sivut on suoria, niin se on mitään, tiedätkö, jälkiin, niin en tiedä, musta tuntuu, että mä haluan pitää ne ainakin hetken tollasena. Mutta nyt tähän mun kirjatilaukseen. Ensimmäisenä mä tilasin Alchemist. Mähän oon lukenut tän, mä oon puhunutkin tästä, tää oli ehdottomasti mun niinku, yksi kaikkien aikojen lempikirjoja. Ihan ehdottomasti mun lempikirja, mitä mä luin viime vuonna. Tää oli järkyttävän hyvä mun mielestä. Kivijalkakaupoissa oli vaan niin pehmeäkantisia, mikä on kyllä kiva, niissä on ne niin kuin maalatut nämä sivut tai reunat, mutta en mä tiedä. Se on niin silleen, mä en tiedä mikä sana olisi suomeksi, mutta flimsy englanniksi se paperiversio. Mä en halunnut ostaa sitä, niin nyt mä tilasin itselleni tämän kovakanttisena. Mä aion kyllä ehdottomasti lukea tämän uudestaan, ehkä joku kerta kun menen jonnekin lomalle tai jotain, mutta tai sit kun mulla ei ole niin monta kirjaa mun luettavien listalla, niin mä oon ehdottomasti lukea tämän uudestaan. Tää oli todella hyvä. Sitten mä ostin tämän Shield of Sparrows-kirjan. Sofia Tuxford, kenen kirjakerhoa mä seuraan tuolla Fable-appissa, plus muutenkin se vlogia ja kaikkea, kehu ihan sikana tätä kirjaa, sanoi, että tää oli yksi ihan se lemppareista, niin mä halusin ostaa tän. Ja sitten mä ostin tän We Who Will Die-kirjan. Tätä oli kehuttu TikTokissa ihan tosi paljon, niin mä halusin lukea tän. Mä luulin, että mä tilasin kovakantisen, mutta tää on pehmeäkantinen, joten mä palautan tän ja tilaan kovakantisen. Mä en tiedä, mikä moka mulla tässä kävi, mut joo, tää lähtee palautukseen ja mä tilaan kovakantisen tän tilalle. Mut joo, semmosia kirjajuttuja. Pahoittelut kaikille, ketä ei kiinnosta kirjajutut. Mä näin Jodelissa oli semmonen keskustelu. Mäpä itse kaivan sen teille. Tässä sanottiin näin, että tuntuu, että Salla Rantasen uusimmassa ja toisiksi uusimmassa vlogissa on ihan samat jutut ja että puhuukin samoja asioita. Sitten joku laittaa, että on tykännyt tosi paljon Salla-vlogeista, mun nyt pari viimeisintä on kyllä alkanut jotenkin paljon toistaa itseään ja muutkin sanoo tätä. Ensinnäkin pahoittelut siitä ja ensinnäkin mua ei siis hävetä myöntää. Mä luen joka ikisen Jodel-keskustelun, mitä musta on. Suurin osa ei mua haittaa välillä. Mä ärsytän, kun jengi levittää jotain valheita, mutta ei mua nyt niinku silleen it is what it is. Mutta mun pitää vaan sanoa, että mä en siis oo yhtään jotenkaan tajunnut tota tai silleen mun mielestä mä teen eri asioita mun vlogeilla. Mut sit taas samaan aikaan mä silleen, kun toiset toivovat, että mä vloggaan enemmän, mutta sitten rehellisesti, jos mä vloggaan enemmän, niin mä teen kyllä aika paljon samoja asioita, mutta mä tykkään niin kun mun arjesta. Mä rakastan kaikkea, mitä mä teen tällä hetkellä. Musta on kiva olla kotona, lukea kirjoja ja tehdä ruokaa ja joo, mun vapaat kaikki päivät näyttää tosi samalta. Ja joo, mä tykkään tästä mun elämästä tällaisena ja mä ymmärrän, että se voi olla ehkä tylsää joidenkin mielestä vlogeilla, mutta siinä mun täytyy vaan sanoa, että älkää kattuko mun vlogeja, koska niin, mä kuvaan mun elämää ja mä tykkään kirjoista ja kotona olemisesta, niin mä ymmärrän, että minkä takia se voi olla joidenkin tylsää, mutta mä oon pahalla, niin mä en voi sille mitään. Kohta me lähdetään reissuun, niin tulee ainakin reissuvlogeja, mutta joo. Mut sit yksi asia, että joku oli kommentoinut täällä, että ensinnäkin oli kysytty, että voisin tehdä Q&A, mä voin tehdä sen kyllä ehdottomasti. Ja sit joku oli sanonut, että jotenkin, että mitä tässä oli? Että tuntuu, että nykyään vaan puhuu kotonaan asioista, mitä on tehnyt versus kuvaisi sisältöä niistä tekemisistä. Rehellisesti mä en edes tiedä, tai mulla ei tule mieleen, mitä mä oon sanonut, että semmosia asioita, että mitä mä oon tehnyt jossain kodin ulkopuolella, enkä oo kuvannut, ehkä käynyt jotain ruokakaupassa tai koirankaan ulkona. Mutta mä tiedän sen, että mä en usein, vaikka jos mä teen vaikka joku mun iltarutiinin, niin mä en kuvaa sitä, koska musta tuntuu, että se on aina se sama, niin ketään ei kiinnosta nähdä sitä. Mutta kommentoikaa, että jos te haluatte, että vaikka niin kuin mä teenkin samoja asioita, niitä haluatte nähdä, kun tää on kaksi pippujuttuja, toiset sanoo, että mä vaan teen ja toistan samoja asioita. Ja sitten taas toiset on silleen, että ärsyttää, että mä en näytä, mitä mä teen. Mut sit kun mulla tulee just se fiilis, että no mä oon näyttänyt tämän saman asian 100 kertaa, niin mä en jotenkaan viitti näyttää, vaan mä ehkä vaan mainitsen, että mä tein sen. Mutta mä ihan, koska silleen, että mä teen, vaikka mä tykkään itse videoiden tekemisestä, niin enhän mä itselläni näitä videoita, enhän mä itse näitä kato, vaan kaikki te katsojat katsotte, niin mä mielellään kyllä teen semmosia videoita, mitä te haluatte nähdä, niin kommentoikaa, että jos te haluatte, että mä oikeesti
näytän jotain asioita, vaikka mä oon tehnyt ne jo 100 kertaa aikaisemmin. Tai sanokaa, että jos te haluatte, että mä teen niinku ennen tämmösiä daily vlogeja, vaan enemmän sit johonkin aiheeseen liittyen niin, ettei se olisi kaikki samaa, mutta joo. Valitettavasti musta on myös vähän sitä, että kaikki ei voi miellyttää, mutta mä toivon kuitenkin, että mahdollisimman moni katsoisi mun videoita ja tykkäisi niistä. Mä luulen, että tästä oli nyt sairaan pitkä höpöttely tähän väliin. Salla on jo vielä laittanut viestiä, niin mä ehkä hetken jatkan Kingdom of Ashin lukemista ennen kuin me lähdetään sinne kahville. Tässä vielä supernopea tää mun asu. Mulla on siis vaan mustat housut, musta pitkähäinen, mä laitoin tämmösen tummaruskeen turkisliivin. Mä en laita takkia, koska me ollaan menossa autolla. Tää näyttää paljon tummemmalta tässä kamerassa, mitä tää on, mutta tää on semmonen niinku tumman ruskea. Siinä on ehkä vähän semmosia jopa vihertäviä sävyjä. Minä lähden nyt kahville. Mä kävin nopea Sallankaa matchalla, mutta me oltiin kirjaimella siinä 30 minuuttia. Ja nyt me lähdetään kohti Heurekaa. Ihana aurinkoinen sää. Yeah! Täällä on jääkauden jättiläiset. Ollaan mun lempiesuudessa, eli täällä gift shopissa. Ja siis kattokaa mitä mä löysin. Tää on niinku tämmönen, onkohan tää vyöhyketerapia suomeksi? Niin tämmöset sukat. Ja sitten sä voit itse painella. Mä haluan tämmösen. Mä just varasin akupunktioajankin itselläni. Me saatiin nyt extempore idea käydä vielä Ikeassa, kun me ehtiin sen ohi. Niin me mennään sinne ja sitten me käydään ehkä ruokakaupassa, jos ehditään. Jos ei, niin sitten mennään huomenna isoille ostoksille. Ja illalla meillä on se leffa. Hei, mikä se leffan nimi oli, kun mä yritin kertoa näille mun ystäville aikaisemmin? Mä en muistanut, mikä se nimi on. Kuinka lyödä rahoiksi? Kuinka lyödä rahoiksi? Niin se on Glenn Powell, eikö se ole se niin? Joo. Mut joo, me mennään nyt Ikeaan. Oh, kiva, mulla on tää mun Heureka tällä. Siis nää on paras asia Ikeassa, nää keittiöpyyhkeet. Mitkään kalliit ei ime niin hyvin kuin nää. Meidän ei pitänyt tulla syömään tänne. Me oltiin hakea prinsessaleivoista, niitä ei ollut, niin me otettiin muuta kakkua, koska se oli niin halpa. Ja sitten mä näin lihapullat, niin ne oli niin houkuttelevia, niin me tultiinkin syömään. Plus mä oon ihan nälkäkuoleman vartaalla. Me tultiin just kotiin. Me selvittiin aika maltillisilla Ikea-ostoksilla. Me otettiin tämmönen uusi helmalakana, koska näitä nyt aina tarvii. Sitten mä löysin tämmösiä vaaleanpunaisia kynttilöitä ja vaaleankeltaisia. Mä ajattelin, että nää on superkivat esim. Pääsiäiskattaukseen. Niin tämmösiä. Ja sitten tämmösiä pikkuleikkuulautoja, 2 kappaletta näitä. Mä ajattelin, että tää on kätevän kokonen, koska mäpäs näytän. Meidän kaikki muut leikkuulaudat on niinku näin isoja. Sitten jos tekee vain jonkun yhden leivän, yrittää pilkkoa kurkkuun, niin on hirveä homma aina pestä toita laittaa astianpesukoneeseen tai muuta. Niin me ostettiin pari tämmöstä. Monilla voi olla mielipiteitä muovileikkulaudoista, mutta joo, nää oli superhyvät, mun mielestä nää oli sepänväriset. Mutta joo, mä annoin just Lakille ruoan, se ei syönyt aamullakaan ja itse asiassa Max oli syönyt meidän poissa ollessa Lakin ruoan ja se ei yhtään sovi Maxin vatsalle, niin joo. Ei hyvä, mutta mä laitoin Lakille ruokaa ja jos Laki syö, niin sen jälkeen mennään LOV:ssä. Sitä sanaa ei saa sanoa, mutta siis outside. Mutta mitä olin sanomassa? Ja sen jälkeen meillä on illalla se leffa. Nyt mä voisin tosiaan hetkeksi istahtaa ennen kuin pitää lähteä taas ulos. Mä katoin, että mulla on tullut tänään 17 564 askelta. No niin, paras aika. Siis täällähän on joku 3 irtokarkkia, mistä mä tykkään. Etitäänpäs mun lemppari. Mä tykkään sirkusaakkosista. Mutta nää on mun ultimaattinen kaikkien oikein lemppari irtokarkki. Niin mä otin näitä. Sitten ehkä joku kirpeä karkki jos on, mutta täältä ei ole enää saanut niitä pääkalloja, eikä semmosia mustia suolaisia pääkalloja. Ne on oikeastaan ainoat, mistä tykkään. En mä löytänyt muuta, mistä pidän, niin mä otan vaan nää. Okei, mä bongasin tämmösen, niin mä otin niitä 2 testiin. Mä en oikeesti löydä mitään muuta, niin mä otan varmaan vaan sirkusaakkoset ja nää roomalaiskaaret. Ei oo missään niitä pääkalloja enää. Niin suolaisia pääkalloja. Niin, tai kirpeitä, kumpiikaan. Kattokaa näitä koissuja. Niin söpöjä.
Hyvää huomenta. Mä kävelen just mun ystävän luo brunssille. Mä olen hengästynyt, kun mä pikakävelen. Mä teen varmaan kun nopeusennätyksen tässä matkassa. Mutta joo, mä tein siis aamun töitä ja mä en jotenkin tajunnut, paljon kello on, niin nyt mun pitää juosta. Onneksi täällä on ihana siellä taas. Kattokaa miten kauniisti Liisa on tää kattonut. Oi, ihanaa pullaa. Näyttää niin hyvälle. Hyvä kun kaikki huutaa täällä taustalla, älkää välittekö. Nam! Oli superhyvä brunssi. Nyt mä käpöttelen kotiin takaisin töihin. Mä sain mun päivän ylityöt tehtyä. Me äsken tehtiin pieni kuiva-ainekaappi ja pakastin inventaario ja nyt me lähdettiin ruokakauppaan. Meillä on niin paljon pulloja, että mä sanoin sen takia, että voidaanko tällä viikolla käydä ruokakaupassa ja saadaan ne palautettua. Enkä tilannut mitään, niin nyt meillä on tämmönen sunnuntai illan tai iltapäivän aktiviteetti. Mä ajateltiin mennä kattoo Lidl, että miltä siellä näyttää. Ois katsotaan, jos Lidltäkin voisi tilaa ruokaa kotiin, kun se on niin halpa, mutta sieltä ei voi, niin me mennään tänään sitten käymään siellä. Onpas söpöi koiri. Ostoksilta selvitty, oli aika kaaos tää meidän ostoskauppareissu, koska me ei käydy yleensä Lidlissä, niin ei me tiedetty yhtään missä on mitään. Ja sitten aika paljon semmosia tiettyjä, kun mä tykkään vaikka vaan siitä mun valiojogurtista, niin sit mä en saa sitä. Miten halutaan ostaa thai-basilikaa, sitä ei saanut. Sitten niinku semmoista ginger pastea, sitä ei saanut. Rotisserikana ei saanut. Niin vaikka silleen oli jo halpa, niin nyt me joudutaan kuitenkin mennä vielä toiseen kauppaan. Niin ehkä mä en ole nyt varma, että onko Lidl meidän tuleva ruokakauppa. Nyt me käydään vielä nopea kotimatkalla S-Marketissa hakea kaikki mitä tuolta ei saanut. Ja sitten mennään kotiin. Mun pitää käydä Lakinkaan iltalenkillä. Ja sitten me ajateltiin, meillä on vielä, kun me tuotiin Japanista silloin niitä Ichiran raameneita, niin meillä on yhdet jäljellä, niin kuin molemmille yksi annos. Me ajateltiin syödä tänään illalliseksi. Ja sitten me alettiin katsoa sitä Severance-sarjaa. Se ei ole siis mikään uusi sarja, mutta me ei ole katsottu sitä. Niin me katsottiin yksi jakso, olikohan se perjantain tai jotain, niin me ajateltiin, että me jatketaan sitä. Niin semmoista suunnitelmissa, mutta onpa jotenkin ihanaa, että nyt kello on 5:30 illalla ja on ihan valosaa vielä. Mä oon Lakinkaan just iltalenkillä. Siis mä muistin just, että mulla on huomenna toimistopäivä. Mä en jotenkaan yhtään muistanut sitä. Ja mä olin vielä ajatellut sitä, että mä haluaisin ehkä tänään valvoa vähän. Vaikka mä oon ollutkin superväsynyt, mutta jotenkin mä olisin halunnut vähän ehkä valvoa, katsoa jopa pari jaksoa sitä Severancea. Mut nyt mä en tiedä, mun pitää herätä ekstra aikaisin. Jos mä menen sinne toimistolle, niin mä en ole enää varma. Toivottavasti ei haittaa muuten tämmönen vähän huonompi kuvanlaatu, mutta en mä tiedä, mä jotenkin oon nyt tykännyt kuvaa mun puhelimella, kun tän on silleen paljon matalampi kynnys kuvaa, kun ei tarvitse kantaa semmoista isoa kameraa, vaan pystyy vaan tähän juttelemaan, niin joo, toivottavasti ei haittaa. Mä en voi esitellä muuten teille kauppaostoksia, kun mun poikaystävä laittoi ne tonne kaappiin sillä aikaa, kun mä olin Lakinkaan ulkona. Mutta tää Lidlin gazpacho on oikeesti ihan tajuttoman hyvää, jos tykkää gazpachosta. Mä oon maistanut oikeesti kaikki kaupan gazpachot läpi ja mikään ei ole yhtä hyvää kuin tää. Tää on niin herkullista. Mä oon näyttänyt ennenkin nämä raamenpaketit, mitä me tuotiin Japanissa, mitä me käytetään. Ja meidän uusi leikkuulauta pääsi heti käyttöön. Ja tässä on meidän keitot. Tässä on kans tommoista ihan ohutta lihaa. Tässä meillä on noin kananmunan tekevät sipuli. Nam! Meidän imuri huutaa tuolla taustalla. Nyt me katsotaan vähän Severance. Mä en tajua mitä viikonloppu meni taas näin nopeasti, mutta onneksi on ihan kiva viikko tulossa. Mä oon itse asiassa huomenna menossa akupunktioon. Mulla on ollut jostain syystä mun alaselkä tosi pitkään kipeä. Mä oon käynyt hierojallakin ja sekään ei ole oikein auttanut. Ja sit mä muistin akupunktion olemassaolon. Mä oon käynyt aikaisemminkin silloin mun niskaongelmien takia ja se auttoi. Niin joo, nyt mä oon varannut akupunktioajan ja mä oon siitä hyvin innoissani. Mä toivon, että se auttaisi. Mutta nyt meni vähän miten sattuu. Sitten mä ollaan kanssa ensi viikolla menossa teatteriin. Mä ostin meidän joululahjaksi teatteriliput. Me mennään kattoo täällä Pohjantähden alla ja sitten me ollaan menossa kanssa
sitä ennen basbasin syömään, niin joo, mä oon super innoissani. Hauska tehdä tuommoista vähän spessumpaa ohjelmaa viikollakin, varsinkin nyt kun tuntuu, että viikonloput on mennyt aika nopeasti ja tehnyt töitä, niin joo, ihan kiva tehdä jotain tuommoista erikoisempaa viikollakin. Mut joo, mä hyppään nyt sänkyyn. Mä mietin hetken, että katsoisinko mä Love Storyn uusimman jakson, siis mä oon niin koukussa sarjaa, se on mun mielestä ihan sikahyvä. Vai lukisinko mä kirjaa, mutta musta tuntuu, että mä päädyn lukemiseen, joten mä jatkan Kingdom of Ashin parissa. Mä halusin vaan sanoa, että kiitos, että katsoitte tämän videon ja palataan taas seuraavalta vlogilta. Moi moi!